Jos puhut yli varojesi, ota yhteyttä ammattiauttajaan. Ensimmäinen askel on vaihtaa liittymä radiolinjaan lähimmässä Mäkitorpan myymälässä. Jos ongelma jatkuu, hanki liittymääsi. Saldo muistutus. Ääni, jonka kuulet, on uusi paristokäyttöinen Colgate ActiBrush. Se harjaa 3000 kertaa tämän mainoksen aikana, joka vastaa usean päivän tavallista hampaiden harjausta. Ei siis ihme, että se puhdistaa tavallista hammasharjaa paremmin. Colgate ActiBrush. Yksinkertaisesti parempaa puhdistusta. Nyt Hessulta 60 ampeerin laatuakku. Hessumaiseen hintaan. Viili kun viili, varaosat myy Hessuma-viili ja varakirja. Every day, it's getting closer, going faster than a roller coaster. Love like yours will surely come my way. Everyday.com. Ilo käydä. Joka päivä.